tulopalstalle, tien vasemmalla puolella kuvio 7, taimikkoa, tien oikealla puolella kuvio 8, siemenpuita. Kuvioa 7. Kuvion 6. Turvemaan varttunutta kasvatusmetsää. Kuvio 6. Varpu-turvekangasta. Kuviolla menevä oja. Pieni kuvio, 0,2 hehtaaria, numerolta 5, uudistuskypsää metsää. Tilan läpi menevän ojan takana. Kuvioa 5. Kuvio 4. 12-vuotiaasta T2 männyn taimikkoa. Iso 3,3 hehtaarin kuvio. Ison taimikkokuvion takana, ojan takana, kuvio 3, turvemaan varttunutta kasvatusmetsää. Hyvät ojat läpi tilan. Kuvio 2, noin 60-vuotiasta nuorta kasvatusmetsää, 2 hehtaarin kuvio. Varpu-turvekangasta. Ja rajalla kulkee hyvä oja. Kuvio 1. Nuorta kasvatusmetsää. Turvemaalla. Noin 50-vuotiasta. Ojituksesta hyvin elpynyt, kasvut kunnossa. Kuvio 1. Pitkältä rajalinjalta. Nuorta kasvatusmetsää. Pitkä rajalinja, kuvion 4 taimikko ja kuvion 5 pienialainen uudistusmetsä, myös koivua. Ja pitkä rajalinja tielle asti. Kuvio 8, S0 asennossa. Kuvio 9, turvekankaalla, noin 60-vuotiaasta vielä nuorta kasvatusmetsää. Kuvio 10, päätyrajalla, uudistuskypsää metsää, kangaskuvio. Kuvio 9, nuorta kasvatusmetsää. Turvemaapohja. Tien varressa, siemenpuuasennossa osin jo taimittunut.